Arvostelut jatkuvat. Ja nyt täytyy sanoa itse, että olen kyllä kuunnellut, siis nuorena poikana Sepulturaa aika hirveä paljonkin. Mutta tämä skitsoprenia, niin tämä on jäänyt vähän mulle niin kuin, no sanotaanko, että unholaan. Tai siis silleen, että tätä ei ole tullut kuunneltua varmaan kuin, olisinko kerran kuunnellut. Mutta sitten kun nämä Calibre Conspiracy, eli Calibre-veljekset ovat taas niin kuin remastereineet uudelleen, viime vuonna remasteroivat muutaman vanhan Sepulturahin albumin, niin kyllä tämä Calibre Conspiracyn tyypit, niin koska minä olen kuullut tämän, mutta minä en muista, miten tämä on, mutta tämä on jumalattoman kovaa kamaa. Esimerkiksi intro on semmoinen erittäin hyvä, mutta tämä From the Bust and Come the Storms, ihan helvetin hyvä biisi. Dole the Wall, myös helvetin hyvä. Escape the Void, tosi hyvä. Inquisitio Symphony, no siitä en oikein tykännyt, se oli erittäin pitkä ja puuduttavakin osittain, mutta jos miettii niin kuin Sepulturan historiaa, eli Calibre Conspiracy ja nämä, niin tämähän on melko mahtava. Kyllä, tosiaan tämä levy on erittäin hyvä ja todella mahtipontisen. No, Sepultura on näitä, että Sepulturahan kuuluu niin kuin metallilegendoihin. Mutta niin kuin tämä Skizofrenia, niin olin tuossa biisissä Inquisition Symphony, niin se on minusta liian pitkä biisi ensinnäkin. Mutta sitten Scream Behind the Shadows, aivan uskomattoman hyvät. Siis tämä vaan, että Max Calibre, niin se vaan osaa tämän tehdä. Ja ei tässä niin kuin valittamista ole. Sitten Septic Schizo. Ja sitten tällainen välissä on tämmöinen kuin Abismo, joka on minuutin pituinen semmoinen bläjäys. Ja sitten Rip, Rest in Pine. Ja viimeinen biisi, Nightmares of Delirium. Kyllä täytyy sanoa, että on todella yllättynyt, että miten ihmeessä Calibre Conspiracy saa puhalluttua uudelleen niin kuin tulta näihin vanhoihin klassikoihin. Tämäkin siellä Skizofrenia, niin tämä on todella hyvin tuotettu. Tätä ei ole liikaa miksattu, vaikka tämä on Remon Rimmeisteri vanhasta klassikkolevystä, niin tämä kuitenkin soi ja tämä on todella hyvät soundit kokonaisuuden biisiä. Että kun tässä ei ole yksi tai kaksi biisiä, mutta tässä on niin kuin 4 biisiä, jotka on ihan helkutin hyviä. Siis olen todella ihmettelen tätä bändiä, miten tästä niin kuin voi olla näin kova. Ja kyllä minä tälle levylle, niin jos kun sanotaan, mitä annetaan aina 1-5 tähän arvosanan, niin kyllä minä tälle annan 4 tähteä 5. On tämä yksi parhaimpia remastered-versioita ja varsinkin Sepulturan levyistä. Ja odotan innolla seuraavia Sepulturan levyjä, mitä ehkä kumppanit saattavat sitten taas seuraavaksi remasteroida, mutta tämä on kyllä ehdottomasti laatukamaa. Että jos Sepulturan vanhat, niin sanotut old school-levyt, dikkaatte ja ne uppoo, niin kuunnelkaapas tämä Calibre Conspiracyn Skizofrenia. Elikkä Calibre Conspiracyn Skizofrenia ja 4 tähteä 5. Moi!